Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansan edustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Lähdette nyt vaalikauden viimeisille valtiopäiville. Minua on aina kiehtonut tuo ilmaisu valtiopäivät. Siinä on jotain perinteistä ja juhlavaa, mutta samalla uutta odottavaa ja velvoittavaa. Vaikka vaalikausi lähestyy loppuaan, tekemisen lista on loppumaton. Maailma ei pyöri eikä valmistu vaalikausien tahtiin, vaan tekemistä riittää kaikkien valtiopäivien kaikille päiville. Ja tekemistä varten me täällä olemme. Trots att valperioden går mot sitt slut är listan på saker att göra ändlös. Världen roterar inte i takt med valperioderna, utan det finns mycket att göra för varje dag av varje riksdagsmöte. Och det är därför vi är här. Paljon keskustelua herättäneet ja suuret asiat tulevat nyt eduskunnan käsittelyyn. Sote-uudistus, tiedustelulait, ne eivät ole yksiselitteisen helppoja ratkaistavia. Toivoisin, että sekin tulisi puolelta ja toiselta esiin, ettei kukaan julistaudu ehdottoman totuuden haltijaksi. Kansanvalta tuppaa toimimaan niin, että viime kädessä terve järki voittaa, kansa ymmärtää argumentit, mutta ei agitaatiota. Siis järjen äänen ei yllytystä. Minulla on vain hyviä kokemuksia yhteistyöstä eduskunnan kanssa. Vuonna 2011 hyväksytty perustuslain muutos oli merkittävä. Eduskunta korotettiin siinä ylimmäksi päättäjäksi, jos hallituksen ja presidentin kesken syntyisi eripuraa. Silloin puhemiehenä pidin tätä ajatusta hyvänä. Nyt presidenttinä olen yhä samaa mieltä. Siinä luotiin eräänlainen yhteys, ei velvoittavan oikeudellinen, mutta yhteys kuitenkin presidentin parlamentaariseen vastuuseen. Tämä kaikki ihan selkokielellä. Presidentin pitää tarkkaan tietää ja ymmärtää, mitä kansanvalta miettii. Teiltä sen kuulen ja kuulolla olen ollut. Työtapa, jota haluaisin edelleen kehittää, on yhteydenpito eduskuntapuolueiden puheenjohtajien kanssa. Olemme nyt tavanneet keskustella turvallisuuteen liittyvistä asioista, koska niillä on pitkä vaikutus yli vaalikausien. Monen vaalikauden kysymyksiä on silti muitakin. Esimerkkinä ilmastonmuutos tai yhteiskunnan rakenteiden jatkuva liike taikka EU-politiikan suunta. Niistäkin olisi hyvä keskustella päivän politiikan ulkopuolella. Jos foorumia siihen tarvitaan, tarjoan mielelläni sellaisen. Ellei aihe sitten kuulu presidentin rooteliin, niin kohteliaana hiljaisena isäntänä voin silti luoda puitteet keskustelulle. Tällaisten keskustelujen myötä voisi löytää pidemmän ja vahvemman punaisen langan, sellainen, joka ei katkeaisi hallitusvastuun vaihtuessa. Bästa åhörare, nu ljusnar det med fart. Ekonomin växer och arbetslösheten minskar. Det har vi länge väntat på med iver. Nu gäller det att värna om tillväxten och se till att den fortsätter. Valo lisääntyy nyt vauhdilla. Talous kasvaa ja työttömyys vähenee. Tätä on kauan kipeästi odotettu. Nyt on kyettävä varjelemaan kasvua ja turvaamaan sen jatkuminen. On ymmärrettävä, että niukkojen vuosien ja leikkausten jälkeen on kertynyt menopaineita ja täyttämättömiä tarpeita. Niitä on nyt hyvä arvioida. Joudun kuitenkin muistuttamaan niistä elvytysajan puheista, joiden mukaan kasvu kyllä aikanaan hoitaa velat. Jos puheet nyt nopeasti kääntyvätkin muotoon, nyt kun on varaa lisätä menoja, niin jää se velkaantuminen kyllä jälleen hoitamatta. Samalla yhä lähemmäksi tulee se päivä, jolloin koronnousujen myötä
velkaantumisen todelliset rasitukset alkavat tuntua. Moneen kertaan on todettu, kuinka talouden käänne parempaan nopeasti tuudittaa pitämään sitä uutena normaalina, annettu asiana tulevaisuuteen ja elämään sen mukaisesti. Tähän harhaan ei nyt ole varaa. Olemme vasta kohtaamassa ikärakenteen muutoksen kovimmat paineet ja vieläpä valmiiksi velkaisina. On helppo julistaa malttia, mutta erityisesti talouden toimijoiden ja päättäjien kannattaa muistaa, että parhaiten puhuu itse annettu esimerkki. Arvoisat kansanedustajat, myös Euroopan unioni on palannut kasvu-uralle ja paraneva talous heijastuu laajemminkin myönteisenä ilmapiirinä unionin liepeillä. Hyvät uutiset herättävät toiveita unionin sisäisestä vahvistumisesta, eurooppalaisuuden paluusta maailmankartalle. Alkanut vuosi on varmasti ratkaisevan tärkeää osoittamaan unionin tulevaisuuden suuntaa. Ja kuudan nyheterna väcker förhoppningar om en internt starkare union. Omat Europa är på väg tillbaka in på världskartan. Året som börjat är utan tvekan avgörande för i vilken riktning unionen utvecklas i framtiden. Unionia on joskus kuvattu taloksi, jossa katto ja seinät ovat paikoillaan, mutta sisustus jäänyt tekemättä. Nyt on aika antaa selkeitä näkymiä siitä, miten unioni kansalaistensa elinoloja edistää. Näkemyksiä riittänee, onhan presidentti Macron esittänyt laajaa kansalaiskonsultaation kierrosta. Ensiaskeleet kohti turvallisuusyhteisöä on jo otettu. Siinä työssä Suomi on ollut eturintamassa. Terrorismi on kiinteyttänyt viranomaisten yhteistoimintaa ja puolustuksen saralla on käynnistynyt pysyvä rakenteellinen yhteistyö. Eurooppa kohtaa myös jatkossa väestöliikkeen paineita luultavasti enenevissä määrin ja erityisesti Afrikasta. Paras keino hillitä paineita on paikan päällä tehtävä työ elinolosuhteiden parantamiseksi. EU:n jäsenmaat ja unioni itse harjoittavat kukin kehitysyhteistyötä, sitä olisi syytä paremmin koordinoida. Unionin tulisi kehittää yhteiset käytännöt rajavalvontaan, turvapaikkahakemusten käsittelyyn ja palautuksiin, sekä Schengenin että Dublinin sopimusten sisältöä ja tulkintaa on selkeytettävä. Euroopan unionista ei ole tulossa liittovaltiota, mutta paikoin hiipien syvenevä integraatio voi luoda Suomelle myös visaisia pulmia. Viittaan yhteisvaluutta euron kehittämissuunnitelmiin ja mahdollisiin ehdotuksiin yhteisvastuun lisäämisestä. On selvää, että euroon liittyy ongelmia, mutta yhtä selvää on, että yhteisvaluutan perusteiden muuttaminen vaatii yksimielisyyttä. Suomen on syytä olla tässäkin prosessissa hereillä ja toimijana. Periaatteelliselle keskustelulle on tilausta. Hyvät kuulijat, tuoreessa arvotutkimuksessa suomalaiset nostivat tärkeimmäksi arvoksi turvallisuuden. Maailma on muuttunut rauhattomammaksi ja epävakaus heijastuu myös meille. Mitä sitten turvallisuus on? Turvallisuus on luottamusta ihmisiin, yhteisöön ja yhteiskunnan rakenteisiin. Luottamusta siihen, että päättäjät ja viranomaiset kohtelevat oikein ja kykenevät vastaamaan maailman muutoksiin. Luottamusta poliisin, palomiehen tai sairaanhoitajan ammattitaitoon. Turvallisuus on myös maanpuolustuksen ja huoltovarmuuden ylläpitämistä. Suomi on tehnyt rytminvaihdoksen vastatakseen turvallisuusympäristön nopeaan muutokseen. Monet lainsäädäntöhankkeet ovat edistyneet ja parantaneet valmiuksiamme. Hallitus ja eduskunta ovat olleet valppaina, ja jo se on turvallisuustekijä sellaisenaan. Luottamus ja siitä nouseva turvan tunne, niitä meidän kaikkien on valppaasti vaalittava. Lähimmäisen rakkaus
välittäminen ja tasa-arvo, niissä me kaikki olemme toimijoita. Luottamus syntyy toistemme kunnioittamisesta ja kanssaihmisistä huolehtimisesta. Se vaatii rahaa, viranomaisia, palvelua, kalustoa, mutta se vaatii ennen kaikkea meitä jokaista ylläpitämään eheyttä. Arvoisat kansanedustajat, eduskunta on ylin valtioelin. Sen arvostus lähtee omasta työstänne, siitä, että arvostatte toisianne ja yhteistä työtä. Vaativaa tehtävänne on maailman muutosten ymmärtäminen. Sen ymmärtäminen, että emme voi muutosta pysäyttää, ja sen ymmärtäminen, miten parhaiten pitää tämä maa ja kansa muutoksessa mukana. Kuulemme paljon puhetta yhtenäiskulttuurin hajoamisesta, mutta olemme silti yhtä kansaa, kansakuntaa ja siten yhteisö, jolla on yhteinen etu puolustettavana. Miten vastaamme työnmuutokseen tai ilmastonmuutokseen, miten vastaamme kansamme vanhenemiseen, lisääntyvään maahanmuuttoon tai syrjemmässä olevien seutujen kuihtumiseen? Ja vielä, miten vastaamme muutoksen herättämiin epävarmuuden tuntoisiin, jopa pelkoon ja vastarintaan? Turvallisuuden tunne kasvaa hitaasti, mutta voi hetkessä järkkyä. Meidän tehtävänämme on ennakoida kansalaisten tuntoja, ottaa ne tosissaan. Luottamus kansanvaltaan kasvoi itsenäisessä Suomessa vuosikymmenten mittaan. Meidän on joka päivä oltava tuon luottamuksen arvoisia. Ja se tarkoittaa, että löydämme ja jaamme yhteistä, emme erottavaa. Vi är ett litet sammanhållet och tryggt land. Vi har ett jämlikt, utbildat och uthålligt folk. Därför kan vi härdiga, smidiga och starka gå förändringar till mötes. Vi har nycklarna till fortsatt framgång i våra händer. Låt oss använda dem. Fru talman, jag vill lyckönska riksdagens presidium med anledning av det förtroende ni visats och önskar er alla framgång i ert viktiga uppdrag. Olemme pieni, eheä ja turvallinen maa. Meillä on tasa-arvoinen, koulutettu ja sisukas kansa. Siksi voimme kohdata muutoksen sitkeänä, ketteränä ja vahvana. Meillä on jatkuvan menestymisen avaimet käsissämme. Käyttäkäämme niitä. Rouva puhemies, onnittelen puhemiehistöä saamanne tuen johdosta ja toivotan teille kaikille menestystä tärkeässä tehtävässänne. Julistan näin vuoden 2018 valtiopäivät avatuiksi. Härmed förklarar jag år 2018 års riksmöte öppnat. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president. Kiitän teitä vuoden 2018 valtiopäivien avauspuheesta. Puheenne sanoma otetaan eduskunnassa vakavasti ja siihen paneudutaan huolella. Ja tackar er för öppningsanförandet vid 2018 års riksmöte. Riksdagen tar till sig budskapet i ert anförande med största allvar och begrundar det med omsorg. Olemme käynnistämässä tämän vaalikauden viimeisiä valtiopäiviä 10 mollivoittoisen vuoden jälkeen tilanteessa, jossa voimme iloita talouden ja työllisyyden kasvusta, aivan kuten totesitte. Nyt valoisemmissa oloissa on huolehdittava, että me kuitenkaan sokaistu tosiasioilta. Työtä talouden vahvistamiseksi ja työllisyyden parantamiseksi pitää jatkaa. Noususuhdanne ei saa rakenteellisia ongelmiamme katoamaan. Suomi ikääntyy ja velkaantuu edelleen. Meillä on edelleen aivan liian monta ihmistä vailla työtä ja asemaamme maailmanmarkkinoilla haastetaan koko ajan. Globalisaatio, automatisaatio ja teknologinen muutos pitävät huolen siitä, että mikään ei ole niin kuin ennen. Jotta pysymme vauhdissa mukana, meidän on mietittävä vahvuuksiamme ja vahvistettava niitä. Meidän on myös tunnistettava heikkoutemme ja paikattava niitä. Aivan kuten totesitte, kansan meille antama mandaatti ja luottamus velvoittavat meitä edustajia aivan kautemme loppuun asti. On mahdotonta tietää, mitä kaikkea eteemme vielä tulee,
mutta uskon voivani puhua koko eduskunnan ja kaikkien edustajien puolesta luvatessani, että tekemättä emme jätä. Monet asiakokonaisuudet, kuten sotilas- ja siviilitiedustelulainsäädännön lakipaketti perustuslain muutostarpeineen sekä sote- ja maakuntauudistuksen maaliin saattaminen vaativat todella huolellista paneutumista. Merkittäviin lakihankkeisiin kuuluvat myös Ahvenanmaan itsehallintolaki, lukiolaki, työaikalaki sekä eläinsuojelulaki. Erityisen suuri valiokunta saa ahkeroida Brexitin ja euroalueen kehittämisen kysymysten parissa. Kaikessa tässä työssä tarvitsemme yhteisymmärryksen etsimistä ja yhteistä päätöksentekokykyä. Keskustelua tulee varmasti riittämään, mutta kuten todettua, uskon ja luotan, että tämä eduskunta tekee ne ratkaisut, jotka tehtävä on. Många av de frågor komplex som vi behandlar under de kommande månaderna kräver samförstånd och förmåga att fatta beslut. Debatterna blir säkert livliga, men som sagt litar jag på att riksdagen hittar de nödvändiga väntliga lösningarna. Päättynyttä vuotta väritti 100-vuotiaan itsenäisen Suomen juhlinta. Suomen, joka on noussut kukoistavaksi kansakunnaksi. Olemme syystä ylpeitä siitä, millaisessa maassa olemme saaneet syntyä ja elää. Yhteinen tehtävämme on huolehtia, että jätämme isänmaan sen myöhemmille asukkaille hyvässä kunnossa. Mieluusti vielä paremmassa kuin sen itse saimme. Tehtävä ei ole helppo, mutta yhdessä Suomi on hyvinvointiyhteiskunnaksi rakennettu ja yhdessä huolehdimme, että se sellainen on myös jatkossa. Runsas viikko sitten viereisessä valtiosalissa sisällissodan muistohetkessä painotettiin sovinnon, demokratian, yhteiskunnallisen eheyden ja tasa-arvon periaatteita. Näille peruskiville yhteiskuntamme on rakennettu ja emmekä saa antaa niiden vähäkään rapautua. Arvokkaassa hetkessä kaikkien eduskuntapuolueiden puheenjohtajat yhdessä lupasivat jatkuvasti kehittää demokratian toimivuutta ja varmistaa, että jokaisella on mahdollisuus tulla kuulluksi. Demokratia ei ole koskaan valmis, vaan kansanvaltaa pitää jatkuvasti huoltaa ja syventää. Yksittäinen esimerkki uudenlaisesta osallistamisesta ovat kansalaisaloitteet, joilla on jo nyt ollut oma painoarvo tuotavana tänne eduskuntaan ja demokratiassamme. Kansanvaltaisen Suomen vahvuuksiin on kuulunut erilaiset rajat ylittävä kyky ja halu sopia. Meillä on tunnustettu yhteiskunnan eri ryhmien välillä poikkeavat intressit ja osattu hakea ja löytää kompromisseja. Sopia. Sopiminen edellyttää luottamusta ja luottamus sopimista. 100 vuotta sitten keskinäinen luottamus oli pahasti kateissa ja sopimisen sijaan sodittiin. Vuoden 1918 sota oli kansallinen tragedia, joka vaati noin 37 000 uhria, miehiä ja naisia, punaisia ja valkoisia, nuoria ja vanhoja. Uhreista peräti 16% oli alaikäisiä. Sodan päätyttyä yhteensä yli 20 000 lasta oli turvattomassa asemassa ja Suomessa oli tuhansia orpolapsia. Katkeran sodan jälkeen alkoi hiljalleen pitkään kestänyt kansallisen sovinnon rakentaminen. Jo vajaa puoli vuotta sodan päätyttyä määrättiin pidettäväksi vuoden 1919 tammikuussa kunnallisvaalit. Osa hävinneistä oli kansalaisoikeutensa menettäneinä vaalien ulkopuolella, mutta ensimmäistä kertaa historiassamme käytössä oli yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Kunnallisvaalit rakensivat siltaa takaisin demokraattiseen vaikuttamiseen. Kunnalliselämä antoi mahdollisuuden arkisella yhteistyöllä rakentaa Suomea. Tuolloinkin kunnissa keskeisiä olivat opetuksen ja terveydenhuollon tehtävät. Lasten hädän lievittäminen oli ensimmäisiä tehtäviä palautettaessa yhteiskuntaa raiteilleen. Valtiovalta, kunnat ja hyväntekeväisyysjärjestöt ryhtyivät kehittämään terveysoloja, pelastamaan sotaorpoja ja kasvattamaan heistä kunnon kansalaisia. Mitä paremmissa oloissa lapset kasvaisivat, sitä vakaampi olisi tulevaisuuden yhteiskunta. Näin ajateltiin. Kahtia jakoa kurottiin umpeen myös avaamalla oppivelvollisuuslailla kansakoulutie kaikille. Sivistys- ja hyvinvointivaltion ensiaskeleiden taustalla oli pyrkimys olla menettämättä yhtään nuorta sukupolvea. Turvallisessa ja eheässä Suomessa kaikki pidetään mukana.
Viime torstaina tällä samalla korokkeella puhuessanne kiinnititte huomiota nuorten syrjäytymiseen. On inhimillisesti ja yhteiskunnan kannalta kestämätöntä, että emme ole saaneet pidettyä kaikkia mukana. Jokaista, ihan jokaista, tarvitaan tekemään hyvää elämää itselleen ja läheisilleen ja yhteisölleen. Koskaan ei ole liian myöhäistä, mutta ei koskaan turhan aikaista toimia. Ja vilhar ett säkert och verksamhetsat Finland som inkluderar alla i ert tal här på samma podium förra veckans torsdag fäste ni uppmärksamhet vid marginalisering av unga. Alla, varje enskild individ, behövs i arbetet för att bygga upp ett gott liv för sig själv, sina närmaste och omvärlden i övrigt. Det är aldrig för sent, men inte heller onödigt tidigt att skrida till verket. Suomi on luottamusyhteiskunta. Luotamme siihen, että arkemme on turvallinen ja ketään ei jätetä heitteille. Luotamme läheisiimme, luotamme viranomaisiin ja instituutioihin, aivan kuten tuossa mainitsitte. Mutta kiistaton totuus on, että luottamus on viime vuosina rapautunut pala palalta. Usein epäilemme uutta ja erilaista. Terveen uteliaisuuden sijaan jopa käperrymme. Epäilemme toinen toistemme tarkoitusperiä. Luottamus, jos mikä, tuo turvaa. Oma vastuumme on meillä kaikilla. Jokaisella yksilöllä, jokaisella yhteisöllä, jokaisella viranomaisella. Luottamusta on vaalittava ja rakennettava joka päivä. Te olette saanut vahvan luottamuksen Suomen kansalta. Presidentin vaaleissa teitä punnittiin kahdella vaalla. Toisella mitattiin, miten olitte suoriutunut 6 vuodesta. Toisella taas punnittiin uskoa kykyynne johtaa maatamme jatkossakin entistä kärjistyneemmässä maailmanpoliittisessa tilanteessa. Suomalaiset katsoivat, että arvonne ja toimintanne kantoivat. Tästä haluan teitä vielä onnitella. Turvallisuutemme on entistäkin vahvemmin kytköksissä muuhun maailmaan. Rajoja voi ja pitää valvoa, mutta kokonaan niitä ei voi sulkea. Turvallisuutta rakennetaan rajojen sisällä ja yli rajojen, henkisten ja fyysisten. Turvallisuuden kysymykset ovat presidentin työn kovaa ydintä. Ajastamme tekee haastavan sen, että vakaus, jota niin pitkään kaipasimme, ei olekaan kaikkien yhteisesti jakama tavoite. Vakaa kansainvälinen järjestys on kyseenalaistettu. Toimiva kansainvälinen järjestys on nimenomaan meidän pienten maiden etu, ja meidän pitää sitä aina olla puolustamassa. Samoin on asianlaita sovituista säännöistä kiinni pitämisen suhteen. Vaikka suurilla valtioilla on varaa joskus suurinkin virheisiin, ei meillä pienillä ole aina edes pieniin. Sitten on niitä virheitä, joihin kenelläkään ei ole varaa. Sellaisia, kuten ilmastotyön tekemättä jättäminen. Suomen kannalta on ensiarvoisen tärkeää, että vakaus niin lähialueillamme kuin kauempanakin säilyy ja mieluiten tietysti vahvistuu. Onnistuminen edellyttää perään kuuluttamaanne vuoropuhelua toisten ja toisensa kohtaamista. Vuosi sitten avatessanne valtiopäivät totesitte, että ulkopolitiikan suuri linja on ollut mahdollisen taitamista. Ja niinhän se on ollut ja on oleva. Tässä mahdollisen taitamisessa vastuunne ei ole pieni ja olettekin todennut tämän raskaan vastuun tiedostavanne. Ja tässä työssä suomalaiset seisovat vahvasti tukenanne. Arvoisa tasavallan presidentti, yhteistyö kahden valtioelämän eduskunnan ja tasavallan presidentin välillä on teidän edellisellä toimintakaudellanne sujunut hyvin ja keskinäisen arvostuksen merkeissä. Olen aivan vakuuttunut siitä, että näin tulee olemaan myös jatkossa. Ärade republikens president, låt mig än en gång tacka er för en tankvärda orden i ert öppningsanförande och samtidigt framföra riksdagens hälsning och försäkran om dess högaktning. Arvoisa tasavallan presidentti, pyydän saada vielä kerran kiittää teitä avauspuheenne ajatuksista ja samalla esittää teille eduskunnan tervehdyksen ja kunnioituksen osoituksen. Poikkean tässä nyt hieman totutusta kaavasta ja onnittelen koko eduskunnan puolesta teitä, arvoisa tasavallan presidentti, poika vauvasta, ja pyydän välittämään onnittelumme myös puolisollenne. Ennen kaikkea
On suunnattoman hienoa käynnistää valtiopäivät toivottamalla onnea ja suojelusta uudelle tulevaisuuden tekijälle.